mutta te pysytte silti meidän sydämissä. Me kaikki jatketaan matkaa. Osa opiskelee lisää suomea, osa etsii töitä ja osa menee ammattikouluun. Toivomme, että jatketaan tämän hienon kielen oppittamista vielä pitkään. Kiitos paljon Liisa. Kiitos paljon Anna. Jumala antakoon teille terveyttä, pitkä ikä ja siunausta. Kiitos. Opettajatna, mä en tiedä mitä minä sanon, mutta minä en muista opettaja Liisa ja opettaja Anna koskaan. Kun